Eli tervetuloa Granlundin webinaariin johdettua ylläpitoa ja energianhallintaa. Minun nimeni on Elli-Maria Erkkilä ja mä toimin webinaarin moderaattorina. Käydään läpi muutamia käytännön asioita. Meillä on tullut esiintyjämuutos. Me saimme suru-uutisia Mika Savolaisen menehtymisestä vähän viikko sitten, mikä oli vahvasti mukana viemässä Granlundin toimintaa eteenpäin. Ja me seuraamme hänen esimerkkiään ja menemme myös eteenpäin. Mikan tilalla puhujana toimii Topi Korpela. Esiintymiset kestää sen 15 minuuttia, jonka jälkeen on mahdollisuus esittää kysymyksiä, ja näille on varattu sellainen 5 minuuttia aikaa. Ja webinaarin kesto tulee olemaan alle 2 tuntia. Webinaarin osallistujat voi lähettää kysymyksiä questions, eli kysymystoiminnon kautta. Ja sieltä otetaan kysymyksiä esittäjille heidän puheenvuoronsa lopuksi. Ja jos kysymyksiä tulee paljon, niin ne kootaan tiedostoksi, joka lähetetään osallistujille erikseen mailitse. Tästä webinaarista tulee tallenne ja se lisätään myös meidän YouTube-kanavaan. Ja ei muuta kuin siirrytään puheenvuoroihin suoraan. Ja seuraavaksi annankin täältä mahdollisuuden esitykselle Olli Virkkoselle. Hyvää iltapäivää kaikki kuulijat. Terveisiä täältä Mikkelistä. Pidän tämän oman puheenvuoroni täältä Saimaan rannalta, niin kuin mistä Mikkeli tunnetaan. Saimaa on tästä aivan äärellä. Ja joten maisemat ainakin täällä päin Suomea ovat todella kauniit ja kesä alkamassa. Taustana tälle webinaarille on hieman hauskat kuviot, ja taustana tälle on yritysjärjestely, joka tehtiin Granlund Oy:n ja Suomen Control Team Oy:n välillä tässä tammikuussa 2020. Eli silloin tehdyllä osakekaupalla Granlund Oy osti Suomen Control Team Oy:n koko osakekannan ja samalla rakennuttamisen ja valvonnan palvelut 5 paikkakunnalla, ja Control Team toimi 5 paikkakunnalla: Kuopiosta, Tavonlinnassa, Mikkelissä, Kouvolassa ja Lappeenrannassa. Ja tämän webinaarin paikalla piti alun perin olla Granlund Mikkelin avaus kautta asiakastilaisuus livenä täällä Mikkelissä laadukkainen esitelminen ja erinomaisine cocktailtilaisuuksineen, mutta kaikki tiedämme syyn, miksi olemme nyt tästä, eli kokoontumisia ei sallita ja on siirretty tänne sähköiseen maailmaan, ja samalla tämäkin tilaisuus laajeni ja mahdollisti nyt sitten osallistumisen kaikille suomalaisille ja kaikille maailman kansalaisille ja kuunnella noita tämän päivän laadukasta ohjelmaa. Tuo päivän otsikko, johdettua ylläpitoa ja energianhallintaa, se on luonnollisesti pääosissa tässä tämän iltapäivän esitelmissä, mutta haluan lyhyesti kertoa tästä uudesta Granlund Oy:n aluevaltauksesta, eli Granlund Mikkelistä. Viralliset yritysnimivaihdokset on tehty, ja toimin tällä hetkellä
Rauno Mikkelin toimitusjohtajana. Luonnollisesti tehtävinä ovat yrityksen johtotehtävät sekä suurimpien projektien rakennuttamistehtävät. Ja tässä diassa on sinisellä merkattu tämä Granum Mikkeli, joka on toimipisteenä uusin tästä Granumin toimipistekartalla. Ja kuten tuosta Suomen kartasta näette, niin Granumin palveluverkosto kattaa lähes koko maan. Tällä kontrolltiimin yrityskaupalla Granum laajensi ja vahvisti merkittävästi rakennuttamisen ja valvonnan osaamista. Ja rakennuttamisen kaikki osa-alueet ja kaikki mahdolliset urakkamuodot ja toimintatavat ovat nyt myös Granumin osaamisalueessa. Granumissa työskentelee kaikki ne tytäryhtiöineen tänä päivänä yli 1000 asiantuntijaa. Ja se, mistä Granum parhaiten tunnetaan, on luonnollisesti LVI ja sähkösuunnittelu, mikä on merkittävin osa Granumin liikevaihtoa. Tähän diaan olen kerännyt myös muita osa-alueita, palveluosioita, joita Granum tuottaa, eli läheisesti LVI ja sähkötekniikkaan liittyen rakennusautomaatio, sairaalasuunnittelu on merkittävässä osassa tälläkin hetkellä useita suuria sairaalaprojekteja Suomen maassa menossa, missä olen mukana. Konesaliosaaminen kasvaa koko ajan. Sitten rakennuttaminen ja valvonta on todellakin, kuten äsken sanoin, nostettu aivan uuteen rooliin Granum-yhtiöissä. Tuosta alhaalla sitten digitaaliset kiinteistöpalvelut, konsultointiosaaminen Granum Consulting Oy:ssä ja sitten ohjelmistokehitys, mistä tunnetuin on varmasti Granum Manager, mikä on useissa organisaatioissa ja yrityksissä käytössä. Ja tässä seuraavassa diasta avaan Granum Mikkelin ja samalla koko Granum-yhtiöiden tätä rakennuttamisen ja valvonnan osa-alueita hieman avaten näitä yksityiskohtia ja pienempiä kokonaisuuksia. Tuolla ylärivissä kustannusarvio, sitten rakennuttaminen ja valvonta ja talotekniikan rakennuttaminen ja valvonta ovat aika selviä kokonaisuuksia. Sitten näitä hieman avattuja näiden pääotsakkeiden sisältö olevia osa-alueita on kunnossapidon rakennuttaminen, kilpailutusklinikka, se on saanut suuren suosion ja useat asiakkaat ovat siihen mieltyneet, eli se, että onko kysymys puitesopimus tai puiteurakointi, siivous, kiinteistönhoitopalvelujen kilpailutuksessa, niin olemme laatineet tähän tämmöisen palvelukonseptiin, jolla hoidamme asiakkaalle minkä tahansa kilpailutustehtävän, olko se julkinen hankinta tai yksityisen sektorin hankinta. Sisäilmahankkeiden koordinointi, sisäilmahankkeitahan meillä on jokaisella ympärillämme. Käyttöönottokonsultti liittyy läheisesti näihin seuraaviin esitelmäaiheisiin, eli tähän kiinteistön tai rakennuksen vastaanottoon ja sitten ylläpitoon. Kuntoarviot ovat yksi perustyökalu ja kunnossapiton tarveselvityksiä taloyhtiöille. Kosteudenhallintakoordinaattorin tehtävät ja siellä erityisesti kuivaketjukymppiosaaminen, luonnollisesti turvallisuuskoordinaattorin tehtävät. Sitten myös projektijohtopalvelu, PJP, kuuluu meidän palveluvalikoimaan. Eli tästä lyhyesti lanseeraten nyt, että Granum-yhtiöt ovat myös rakennuttamisessa ja valvonnassa mukana. Ja osaamista löytyy kyllä joka lähtö. Kiitoksia. Tämä olkoon Granumin osalta tällainen Granum Mikkelin esittely ja tämän webinaarin avaus. Ja nyt päästään varsinaisiin talotekniikan ja kiinteistön ylläpidon. Pääsemme syvempiin syörveireihin ja annan puheenvuoron tästä Topi Korpelalle.
Kiitos Olli. Laitetaan tässä vaiheessa näytönjakoa päälle. Ja... näin. Nyt teillä kaikilla pitäisi näkyä siellä mun näyttö. Ja tosiaan päästään jatketaan sitten ylläpitoasioilla. Eli olen saanut tänään kunnian puhua kahdesta eri asiasta teille, eli tästä suunnitellusta ylläpidosta, että miten tätä kiinteistön ylläpitokustannuksia ja laatua saadaan hallintaan, mutta myös sitten tästä ylläpidon digitalisaatiosta ja siihen liittyvistä tietojärjestelmistä ja tämän tyyppisistä asioista. Mut lähdetään tällä suunnitellulla ylläpidolla liikenteeseen ja tosiaan mun nimi on Topi Korpela. Toimin meillä Granud Oy:ssä, eli täällä Helsingin päässä ohjelmistot ja palvelut liiketoiminnassa asiakkuus- ja palvelujohtajana. Ja taustoista sen verran, että on reipas viitisen vuotta ollut hyvin vahvasti erilaisten organisaatioiden ylläpidon kehittämisprosesseissa ja ylläpidon digitalisaatioon liittyvissä hankkeissa mukana. Eli on päässyt näkemään niin julkista sektoria kuin yksityistä puolta myös niin kuin hyvin, hyvin erilaisia organisaatioita ja heidän haasteitaan. Ja oikeastaan niissä, jos yrit vähän kiteyttää noita haasteita, mitä sitten ylläpidossa niin kuin aika universaalisti on, että tässä meillä kiinteistöalalla tietysti on paljon haasteita, mutta tämän tyyppisiä tässä uran varrella hyvin usein on törmännyt, että toisaalta paljolti liittyy kustannusten hallintaan, kasvaviin tehokkuusvaatimuksiin ja kustannuspaineisiin ja tämän tyyppisiin asioihin. Sitten varsinkin julkisella puolella monesti, jos on omaa henkilöstöä, niin tulee nämä ulkoistusvaatimukset, voi tulla ihan niin kuin poliittisista syistä tai muista syistä kasvavia määrin, eli vaaditaan, että pitäisi saada ulkoistettua toimintoa ja näin poispäin. Toisaalta taas niin kuin ylläpidon laatutasoon liittyvät asiat, että ylläpidon vaatimustaso tietysti on viime vuosina noussut huimasti. Jos vertaa vaikka sitä että kun kiinteistömassaa pidetään hallinnassa ja siellä on hyvin eri aikakaudelta peräisin olevia kiinteistöjä, niin tietysti toiset on huomattavasti teknisempiä kuin ehkä jotkin vanhat rakennukset. Ja tähän liittyvää problematiikkaa on ollut paljon ratkaisemassa, että miten tähän voitaisiin vastata. Ja toinen hyvin tällainen universaali ylläpidon ongelma on tietysti tämän niin kuin, erityisesti julkisella puolella, missä on ehkä ollut oma henkilöstö aikaisemmin ja sitten voi olla, että on siirrytty käyttämään sitten ulkoista palveluntuottajaa, että miten johdetaan omaa henkilöstöä ja miten sitten toimitaan, kun siirrytään oman henkilöstön johtamisesta sopimusten johtamiseen, eli johdetaan palvelusopimusta näiden ulkoisten palveluntuottajien kanssa, ja silloin puhutaan hieman eri asiasta, ja siihen tietysti liittyy sitten omat jipponsa. Ja tyypillisesti tällainen yksi haastava aihepiiri ollut perinteisesti on tämä niin kuin kokonaisuuden hallitseminen ja tiedolla johtaminen, mistä varsinkin viime vuosina on hyvin kiihtyvään tahtiin keskusteltu. Eli on isompi kiinteistöportfolio, niin tietystihän mitä ylemmässä mennään johdossa, niin sen kokonaisvaltaisemmin tai sen paremmin pitää pystyä sitä kokonaisuutta pitämään hallussa ilman, että välttämättä tarvii edes tietää niin kuin jokaista asiaa sieltä yksittäisistä kohteista, mutta pitää kuitenkin pystyä seilaamaan sitä isoa laivaa niin sanotusti. Niin. Tämä on tietysti sellainen yksi asia, missä ollaan paljon autettu asiakkaita. Ja näihin asioihin varmasti tässä seuraavissa slaideissa pureudutaan sitten tarkemmin, miten me on lähdetty näitä ratkaisemaan. Jos mennään alkuun tähän niin kuin, tavallaan tähän ylläpidon ja tällaisen niin kuin operatiivisen huoltotoiminnan
kehittämiseen ja siihen liittyviin aiheisiin, niin miten me ollaan asiakkaita autettu tosi monessa organisaatiossa, niin meillä on tällainen niin sanottu OPEX-palvelukokonaisuus, eli liittyy tähän operatiivisen huoltotoiminnan prosessien kehittämiseen. Ja tällä pyritään niin kuin varmistamaan laadukas ja kustannustehokas ylläpitotoiminta koko sen palvelusopimuksen elinkaaren ajaksi. Eli kun on niitä ulkoisia palveluntuottajia, niin miten sitä niin kuin koko palvelusopimuksen elinkaarta hallitaan. Ja ihan samat periaatteet sopii, vaikka olisi omat kaveritkin, oma henkilöstö tekemässä sitä huoltoa, niin kuin julkisella puolella saattaa vielä usein olla. Ja tyypillinen probleema ehkä alalla on usein se, että jos ei olla tyytyväisiä siihen huoltotoiminnan laatuun, niin lähdetään kilpailuttamaan. Ja tämä sama luuppi, että on kilpailutettu uudestansa huolto ja otettu uusi yhtiö siihen, niin on saattanut mennä useamman kerran läpi, mutta tavallaan ei välttämättä ole hirveästi siihen laatutasoon kuitenkaan tullut muutoksia. Ja tästä johtuen niin kun me kannustetaan aina siihen, että sitä kannattaa hieman valmistella tarkemmin sitä kilpailutusta ja tehdä tietynlaisia analyysejä, että miten kannattaa lähteä sitä kilpailutusta rakentamaan. Eli tyypillinen tapahan Suomessa on se, että siellä palvelun tuottajat antavat tarjouksen tiettyyn kokonaisuuteen, jolloin ehkä hieman eri näkökulmasta esimerkiksi lasketaan niitä resursseja, mitä sellaisen kiinteistömassan ylläpito vaatisi. Niin miten me ollaan lähdetty näitä niin kuin ongelmia taklaamaan, tämä hankinnan valmisteluvaihe. Eli ensinnäkin meillä on, mistä voin kertoa hieman tarkemmin kohta, niin ollaan tehty aika paljon tällaisia kiinteistöhoidon nykytilan selvityksiä kautta auditointeja. Eli käyty tietty kohdemassa läpi ja analysoitu siitä kohdemassasta, että minkälaiset osa-alueet siinä niin kuin kohdejoukossa ja siinä kiinteistökannassa, minkälaiset huollon osa-alueet toimii hyvin ja missä on selkeästi petrattavaa. Tämän pohjalta voidaan lähteä sitten miettimään sitä, että miten sitä kilpailutusta olisi mahdollista järkevästi pilkkoa, että onko järkevää tilata se kilpailutus tai onko järkevää tilata kiinteistöhoito yhdeltä toimijalta, joka hoitaa avaimet käteen sen kokonaisuuden, vai onko järkevämpi esimerkiksi pilkkoa teknisiä huoltoja esimerkinomaisesti vaikka omalle palveluntuottajalle ja tällaisia perustavaa laatua olevia, ehkä vähemmän niin kuin teknistä osaamia vaativia huoltoja sitten toiselle toimijalle, vai miten tätä kannattaisi lähteä lähestymään. Ja tähän tietysti vaikuttaa se, että millainen kiinteistömassa asiakkaalla on ja miten monimutkaisia rakennuksia ja kiinteistöjä siinä portfoliossa hallussaan pitää. Mutta tällä saadaan niin kuin näkyvyyttä siihen, että miten sitä kilpailutusta ehkä kannattaisi lähteä lähestymään ja palastelemaan. Ja toinen tosi tärkeä, mitä on tehty ja hyvin niin kuin pidetty mitä tehdään, että pidetty asia, mitä tehdään, on nämä työmäärän mitoitukset. Eli saadaan aidosti esille se, että paljonko tietynlaisen kiinteistömassan kiinteistöhoitoon tarvitsee varata resursseja, eli henkilötyövuosia, paljonko on töitä, mitkä ne aidot työmäärät on, niin kohteittain, työlajeittain kuin kokonaisuudessaan. Eli voidaan mitoittaa se määrä, että paljonko esimerkiksi, jos asiakasorganisaatiolla on vaikka 100 kiinteistöä, mikä niillä on ylläpitovastuu, niin paljon sellaisen 100 kiinteistön ylläpitoon tarvitaan resursseja, että se on edes mahdollista hoitaa sillä laatutasolla, kun halutaan. Tai jos ei haluta niin paljon, jos on omaa henkilöstöä, että jos tiedetään, että meillä ei ole kavereita näin paljon, niin pystytään näyttämään se mahdollinen aliresurssointi tai sitten näitä työalueita
seurata, että mikä on resurssitasapaino esimerkiksi erilaisten työalueiden välillä, jos omasta henkilöstöstä on kysymys. Pystytään tasapainottaa sitä, että alueeseen A pitää saada lisää henkilöresursseja, mutta alueessa B on tällä hetkellä ehkä hieman liikaa henkilöresursseja, jolloin pystytään optimoimaan sitä resurssien käyttöä. Mutta tämä työmäärämitoitus on siitä hyvä, että jos kyseessä on ulkopuoliset palveluntuottajat, niin sen osalta voidaan saada näkyvyys jo siihen, että kun tarjouksia saadaan sitten tällä kilpailutusvaiheessa sisään, että paljonko ylipäänsä pitäisi palveluntuottajien tarjota resursseja, että voidaan päästä, että on edes edellytykset päästä tiettyyn haluttuun laatutasoon, eikä kaikkia mahdollista sitten välttämättä laskuteta erillistyönä, koska alun perinkin on tarjottu ihan liian vähän resursseja kiinteistömassan huolto- ja hoitotoiminnan hoitamiseen. Eli lyhyesti ottaen me lähdetään tästä hankinnan valmisteluvaiheesta, joka luo perustat tälle kilpailutusvaiheelle, ja sitten sopimuskauteen liittyy sitten tietyt tipot vielä. Ja meillä on tarjota tähän myös niin kuin tässä yhteydessä vielä tehokkaat niin kuin analyysi- ja raportointipalvelut, eli saadaan erilaista johtotason analyysiä tehtyä Power BI-pohjaisesti tai Excelillä, mutta aika paljon nykyään Power BIllä. Eli näyttävää, hyvin havainnollistavaa raportointia siitä, että miten kannattaisi edetä ja missä on ne ehkä sellaiset kompastuskivet, mihin kannattaisi kiinnittää huomiota. Ja sitten myös samalla pystytään digitalisoimaan asioita, eli pystytään auttamaan erilaisten tietojärjestelmien sisältöjen kanssa, koska nykyään tämä kiinteistöhoito ja huolto ja ylipäänsä kiinteistön ylläpito enenevissä määrin pyörii tuota tietojärjestelmien kautta, niin siihen sisältöönkin pystytään tehokkaasti yhdistämään sisällön asiantuntijapalvelut, jolloin pystytään niitä prosesseja kehittämään, mutta samalla pystytään auttamaan, että miten ne prosessit rakennetaan sinne tietojärjestelmään. Mä en ajatellut ihan kokonaisuudessaan tätä kalvoa käydä läpi. Tässä on tosi paljon asiaa, mutta mikäli siitä tulee kysymyksiä, niin pian varmasti pääsee kysymään. Vielä lyhyesti näistä työmäärämitoituksesta ja auditoinneista, eli hankinnan valmisteluvaiheeseen liittyvistä asioista, niin tämä ylläpidon työmäärämitoitus tosissaan auttaa sen toiminnan suunnittelussa ja resurssien optimoinnissa, että miten, että kun lasketaan aidosti niin päin, että on tällainen kiinteistömassa ja siellä on tällaista tekniikkaa, niin tämän verran se vaatii henkilötyövuosia, että sitä voidaan tällä tasolla ylläpitää. Eli ei tehdä niin päin, että ensin lasketaan paljonko on kavereita ja sitten mietitään työmääriä, vaan ensin lasketaan työt ja siitä saadaan se niin kuin henkilötyömäärä ja sitten se arviointi siitä, että millaisella henkilötyömäärällä tätä kiinteistöportfolioa hoitaa ja huoltaa tehokkaasti. Ja näissä on yleensä tässä työmäärämitoituksessa sellainen juttu erityisesti sellaisille toimijoille, joilla kiinteistöt on hyvin hajallaan tuolla esimerkiksi kunnat ja kaupungit, hajallaan isolla maantieteellisellä alueella ja varsinkin jos on vielä omat huoltomiehet, niin nämä kohteesta toiseen siirtymät näyttelee vuosityömäärässä tosi isoa roolia tyypillisesti. Eli pystytään näitä siirtymiäkin optimoimaan, jolloin voidaan säästää merkittävästi niin kuin vuosityöaikaa siitä, että mietitään nämä työkierrokset järkevästi ja otetaan käyttöön moderneja mobiilia työkaluja, jolloin niin kuin jo kentällä pystytään näkemään työtehtävät ja kuittaamaan niitä valmiiksi. Ja mitoitus tietysti antaa pohjan sille, että on helppo laatia kohteelle huoltosuunnitelmat ja säätää se huollon palvelutaso sellaiselle, mikä kyseiselle organisaatiolle on tarkoituksenmukainen. Sitten lyhyesti vielä näistä auditoinneista. Eli näillä pystytään paneutua siihen huoltotoiminnan vahvuuksiin ja heikkouksiin. Ja tästä pääsee tosiaan hyvin kiinni siihen, että miten sitä huoltotoimintaa niin kilpailutusvaiheessa olisi ehkä fiksua pilkkoa.
mutta myös moni käyttää tätä siihen, että he ylipäänsä haluaa tietää, että esimerkiksi jos käyttäjiltä on tullut valituksia ylläpidon laadusta, niin haluaa ylipäänsä tietää, että millä tasolla meidän ylläpito on, millä tasolla meidän niin kuin kiinteistöhoitoliikkeet esimerkiksi näitä asioita suorittaa. Ja sitten tällä auditoinnilla saa hyvän kuvan siitä, että mitkä asiat toimii ja missä asioissa mahdollisesti on petrattavaa. Ja tämä ihan menee silleen, että kohdekierroksien avulla käydään kiertämässä kohteet, tehdään kuvalliset, kattavat raportit ja sitten vielä tällainen portfolioraportti niin sanotusti, eli yhteenvetoraportti sitä kokonaisuudesta, mikä ollaan auditoitu. Eli ei pelkästään kohdekohtaisesti, vaan isommasta kokonaisuudesta, niin pääsee sitten niihin osa-alueisiin käsiksi, että mitkä toimii ja mitkä ei. Näin. Mutta tästä ehkä tämä ensimmäinen osio, ja sitten varmasti, oliko siellä Elli-Marjalla jotain kysymyksiä tullut? Tällä hetkellä osallistujat ei ole laittaneet kysymyksiä, ja tosiaan niitä voi laittaa ihan koko esityksen ajan. Pystyy näkemään sieltä questions-laatikon, niin sinne voi laittaa kaikki osallistujat ihan kesken esityksenkin, ja tässä aina esityksen jälkeen mä niitä sitten sieltä nappailen tähän. Mutta tällä hetkellä siellä niitä ei ole, niin mennään eteenpäin Topin seuraavaan osioon. Joo, voidaan tehdä näin, ja toki jos tulee kysymyksiä tästäkin osiosta, niin voidaan sitten vielä lopuksi vastailla, ja laittakaa vaan rohkeasti sinne questions-osioon kysymyksiä, mikäli tulee. Mut sitten sama aihepiiriä liippaavaan aiheeseen ja tavallaan aika lailla on synergiaa näissä kahdessa edellisessä aiheessa tai tässä ja tuossa edellisessä aiheessa, ja puhutaan hieman tästä niin kuin työkaluista ylläpidon digitalisointiin ja tiedolla johtamiseen, mikä on myös niin kuin hyvin tuttu aihe, mutta erityisesti ajankohtainen aihe ollut tässä viime vuosina, kun myös teknologiset mahdollisuudet siihen tiedolla johtamiseen on aidosti tänä päivänä sellaiset, että sitä pystyy ruveta niin kuin kohtuullisen pienellä vaivalla tekemään. Mutta lähdetään vaikka tuosta ylläpito- ja näistä tietojärjestelmäasioista liikenteeseen. Et meillähän Granlundilla on ohjelmistopuolella, jota itse edustan, niin keihäänkärki tuotteena on tämä Granlund Manager, tällä kiinteistöjohtamisen työkalu nimenomaan kiinteistöjen ylläpitoon. Ja tässä ehkä pähkinänkuoressa, mistä silloin on kysymys, kun puhutaan Granlund Managerista. Eli tämä täällä, jos lähtee tältä pallon sisäpuolisista palloista, niin nämä pallot kuvaa eri osa-alueita, mitä meillä Granlund Managerissa on ja mitä sillä pystytään hallitsemaan. Eli tämä operatiivinen huoltotoiminta, niin silloin puhutaan niin sanotusta ehkä tyypillisemmin siitä huoltokirjamaailmasta, eli tällaista ennakkohuoltosuunnitelmista ja vika-ilmoituksista, niin se tietysti on hyvin vahva peruskivi, mikä on monelle varmasti tosi tuttu. Sitten meillä on tietysti tämä kunnossapito- ja PTS-puoli, eli miten investointeja hanskataan. Jos on esimerkiksi isompi kiinteistöportfolio, niin tämä PTS:n ja kunnossapitojen investointien pyörittäminen on tietyllä tavalla niin kuin valitettavan usein monessa organisaatiossa aika staattista, että se ei ole hirveän vastuutettu vuosikellon mukaisesti se prosessi, ja tavallaan se kokonaiskuva hallinta on hyvin haastavaa, ja se johtuu varmasti osittain myös siitä, että kaikki tietojärjestelmät ei ole hirveän hyvin sitä niin kokonaisuuden hallintaa tukenut. Ja sitten paljolti myös Exceleissä pyöritetään näitä PTS:iä. Eli tavallaan se on kuitenkin se investointipuoli on semmoinen, missä aika isoista rahoista puhutaan niin kuin ison kiinteistöportfolion näistä kunnossapitoinvestoinneista, niin siihen se on niin kuin meillä yksi
yksi iso kulmakivi tässä järjestelmässä, että miten pystytään hallitsemaan sitä isoa kuvaa niissä investoinneissa ja miten pystytään varmistamaan, että eurot menevät sinne, missä niitä kipeimmin tarvitaan. Ei välttämättä aina sen osalta, että kuka eniten koviten huutaa niitä euroja, vaan sen niin kuin kiinteistöportfolion strategisten tavoitteiden mukaisesti pystytään allokoimaan niitä euroja. Ja sitten yhtenä pallona tämä energia ja ympäristö, eli perinteiset niin kuin energiaseurannat voidaan tuoda vaikka kiinteistöjen pääluennat automaattisena seurantana tuolta energialaitoksilta ja saada sitä niin kuin kiinteistöjen energiaseurantaa haltuun sitä kautta. Ja sitten ruveta lähteä tekemään siltä puolta energiajohtamista. Sitten jos menee tähän vihreäseen palluraan vielä, niin tämä laatu- ja auditointipuoli, eli miten digitaalisesti tehdään erilaisia määrämuotoisia tarkastuksia, auditointeja heti mobiililaitteella, heti siellä kentällä, niin että ne on kuvineen, päivineen, raportteineen, päivineen tietojärjestelmässä valmiina, kun lähdetään kohteelta, eikä välttämättä, tai eikä niin kuin tyypillisesti, että ensin otetaan kuvia ja sitten parin viikon päästä ehkä tehdään toimistolla pari tuntia raporttia, kun aika sallii, niin leikkaa liimaa periaatteella, vaan pyrkimyksenä tietysti tehostaa sitä toimintaa, että suoraan kentältä, kun lähtee kohteesta, niin raportti on valmis tietojärjestelmässä. Ja meillä tosiaan nämä mobiiliapplikaatiot, mitkä meillä liittyy tietojärjestelmään, Android iOS-pohjaiset, niin tukee sitä, että voi vaikka tabletilla tai vaikka puhelimella suoraan kentällä tehdä näitä auditointeja, mutta myös näitä muita asioita, mitä tässä on mainittu. Sitten vielä yhtenä pallona lyhyesti, jos kerron, niin tekniikan toimivuus ja olosuhteet, eli on mahdollista ottaa myös meidän analytiikalla kiinni tuonne rakennusautomaatiojärjestelmiä ja sitä kautta näitä asioita analysoida. Esimerkiksi miten nyt esimerkiksi siellä kohteessa vaikka IV-koneet toimii ja näin poispäin. Ja tämä luo sen tiedonhallinnan kokonaisuuden, mitä me pyöritetään Ground Managerissa. Osalla meidän asiakkaista on nämä kaikki osa-alueet käytössä. Osalla saattaa olla vaikka yksi tai kaksi tai kolme, mutta siinä mielessä modulaarinen tuote. Ja me uskotaan hyvin vahvasti siihen, että nämä on ne meidän osa-alueet, mihin me panostetaan ja missä me halutaan olla maailman paras. Mutta sitten muita osa-alueita, jos tulee tarpeita, niin pitää olla tänä päivänä myös mahdollisuudet siihen vahvasti, että on helposti integroitavissa ja tietojen pitää siirtyä niin kuin tietojärjestelmästä toiseen, jos on tarvetta, jolloin meillä on myös tehty nämä niin sanotut REST-API-rajapinnat, että tiedot saadaan helposti siirtymään tarvittavilta osin järjestelmien välillä, mikä on sitä tätä päivää, että entistä enemmän maailma menee monimutkaisemmaksi ja kaikilla on oma osa-alue, missä ollaan vahvoja ja sitten loppuvoitetaan integraatioon. Ja sitten mitä tulee tähän tiedolla johtamisen aihepiiriin, niin dynaaminen raportointi, mä näytän kohta, millaisia niin kuin esimerkkejä siitä on, mutta se tarkoittaa sitä, että meillä on Power BI-pohjainen raportointituote nyt tänne Ground Manageriin, mikä antaa sitten huomattavasti mahdollisuuksia tehdä fiksuja raportteja ja myös asiakaskohtaisia räätälöintejä. Eli jos ennen tehtiin niin, että kun tehtiin raportti, niin valittiin jotkut suodatukset ja painettiin, generoitiin sen pohjalta raportti, niin nyt pystytään suoraan siinä käyttöliittymässä niitä asioita muuttelemaan ja näkemään, miten vaikuttaa esimerkiksi, jos tällaisella suodattimella tähän kohteeseen porautuu syvemmälle, että mistä tämä energian kulutuksen piikki esimerkiksi johtuu. Eli puhutaan tästä dynaamisesta BI-raportoinnista. Meillä on tällainen dynaaminen BI-raportointi nyt energialle ja auditoinneille ja PTS-hankkeille, huoltotoiminnalle ja näin poispäin. Ja mä voisin näyttää tästä ihan seuraavalla sivulla esimerkin, että millaisia asioita esimerkiksi operatiivisen huoltotoiminnan osalta voidaan nykyään raportoida. Ja
tehdä sitä tiedolla johtamista. Mutta iso juttuhan tässä on se, että tällainen datamalli on tehty tänne taustalle, eli sen pohjalta on tosi kevyt ja helppo tehdä myös asiakaskohtaisia raportteja, kun siihen ei enää tarvita koodareita, vaan se data on jo siellä taustalla, sitten rakennetaan vaan ne raportit semmoisiksi, kun asiakas haluaa. Meillä on tiettyjä kirjastoraportteja, mitkä varmasti monelle monia jo auttaa eteenpäin, mutta jos on jotakin räätälöitäviä tarpeita, niin nekin on nyt helppo tehdä. Mutta tässä esimerkiksi erään meidän asiakkaan, että miten he johtavat tätä operatiivista huoltotoimintaa, eli tarkoittaa sitä, että huoltosuunnitelmien kuittaamista, että onko huolto tehnyt ne asiat, mitä siellä huoltosuunnitelmissa on. Niin tässä näkyy koko kiinteistökannan tehtävämäärät, mitä siellä on tehtäviä kuukausittain. Tässä huomataan, että tammi-helmikuussa tietojärjestelmä on otettu laajemmin käyttöön, eli sinne on tuotu enemmän huoltotehtäviä, mutta nähdään, että siellä on 841 tehtävää on kuitattu, mutta 57 on jäänyt kuittaamatta. Eli jos miettii vaikka sitä kiinteistöjohtajaa tai kiinteistöpäällikköä tai mikä ikinä se titteli on, joka haluaa tietää, että miten meidän huolto toimii, miten meidän esimerkiksi kiinteistöhoitoliikkeet, joilla me maksetaan tästä asiasta, hoitaa hommansa. Tältä nähdään, että esimerkiksi helmikuussa on 9% tehtävistä jäänyt tekemättä. Tämä on se iso kuva koko kiinteistöportfoliosta. Ja sitten jos mennään tässä eteenpäin, niin päästään näkemään, että hetkinen, täällä on eri palveluntuottajia, täällä voi olla eri firmoja. Päästään näkemään, että mitkä firmat nyt sitten on jäänyt tavallaan, miltä on jäänyt hommia hoitamatta. Päästään pureutumaan siihen. Ja silloin voidaan heiltä tiedustella, että mistä syystä nämä tehtävät on kuittaamatta, onko siellä hommat tekemään. Eli tämä on se aito sitten niin kuin operatiivisen huoltotoiminnan osalta tämän tyyppisiä asioita se tiedolla johtaminen sitten mahdollistaa. Eli nämä raportit toimii vähän kuin kuumemittarilla sinne johdolle, että jos rupeaa näkymään punaista, niin sitten voidaan pureutua niihin, että mistä se johtuu, että täällä on poikkea. Ja sitten voidaan käydä tarvittaessa keskustelua niiden vastuutahojen kanssa, että miksi hommat on hoitamatta. Eli tällä otetaan se portfolio ja se iso kuva haltuun. Ja silloin ei tarvitse edes tietää välttämättä niin kuin kovin yksityiskohtaisesti niitä kohteiden asioita, kun pystytään niin kuin isoa kuvaa johtamaan. Ja miten me tavallaan tätä ylläpidon digitalisointia sitten ollaan lähestytty. Tässäkin on paljon asiaa, mutta käyn niin kuin päällisin puolin läpi. Että ensimmäinen steppi tietysti, että tällaista tiedolla johtamista voi tehdä, niin tieto pitää olla niin kuin tietojärjestelmien piirissä. Toki sellaisia snapshotteja pystyy tekemään ilman tietojärjestelmiäkin, mutta jos haluaa sitä jatkuvasti niin kuin kohtuullisella vaivalla tehdä ilman hirveätä manuaalista raapimista, niin toiminta pitää saada niin kuin tietojärjestelmien piiriin. Ja aika monella onkin joku tietojärjestelmä, minkä piirissä pyöritetään näitä ylläpidon prosesseja. Mut me ollaan todettu se, että varmaan monelle teistäkin on tuttuja tai on kuullut, että on hieman epäonnistunut nämä tietojärjestelmien käyttöönotot. Ne ei välttämättä itsessään johdu aina siitä tietojärjestelmästä, vaan siihen liittyy, tai itse teknologiasta, mutta aika usein siihen liittyy semmoiset asiat, että välttämättä niitä prosesseja ei ole funtsittu siinä samalla, jolloin me erotutaan softatoimittajista, pelkistä softataloista siinä, että me ollaan vahva asiantuntijaorganisaatio, eli me voidaan niissä toimintaprosessien kehittämisessä ja siihen liittyvissä asioissa meillä löytyy substanssiosaamista kiinteistöalasta, eli voidaan auttaa siinä myös, että no miten näitä ihan oikeasti pitäisi tehdä näitä asioita tai olisi ehkä järkevä kehittää ja miten sitten se sovitetaan yhteen tämän tietojärjestelmän kanssa, että saadaan mahdollisimman iso hyöty irti. Ja tietysti se prosessien digitalisointi itsessään tässä ykkösvaiheessa tuo jo
hyötyjä, mutta paras hyöty saadaan, kun siinä yhteydessä vielä kehitetään hieman sitä toimintatapaa. Ja osa tässä on pidemmällä, jotkut organisaatiot on jo hyvinkin pitkälle kehittänyt prosessinsa, niin silloin tämä osuus usein jää vähän pienemmäksi. Sitten tietysti pitää varmistaa se, että toiminta aidosti toimii sen tietojärjestelmän kautta, eli tämä kolmas kohta tässä, eli pitää varmistaa, että niitä huoltotehtäviä esimerkiksi kuitataan sinne järjestelmään, ja tämän tyyppisiä asioita, ja esimerkiksi kiinteistökannan muutokset, mitä tulee esimerkiksi rakennushankkeita, niin ne peilaantuu myös sinne tietojärjestelmään, eli se vastaa se tietojärjestelmän sisältö sitä, mitä kiinteistökanta on oikeasti. Niin tämän pohjalta, kun tämäkin on saatu riittävälle tasolle, niin pystytään lähteä tekemään sitä tiedolla johtamista. Eli silloin meillä virtaa niin sanotusti alhaalta ylöspäin oikeaa ja kuranttia tietoa noille raporteille ja analyyseihin, josta voidaan tehdä oikeasuuntaisia päätöksiä ja pystytään puuttumaan niihin poikkeamiin. Vaikka tietysti tiedolla johtaminen auttaa myös toisinpäin, että mikäli tästä tiedolla johtamisesta ja näistä raporteista ilmenee, että nämä näyttää vähän hullulta, niin siitä pystytään niin kuin pureutua. Toki ei pystytä välttämättä sitä itse toimintaa lähteä vielä johtamaan, mutta päästään pureutumaan siihen asiaan, että no mitä meidän pitää tehdä, että meidän tietosisältö paranee tänne meidän järjestelmään. Ja usein siihen liittyy esimerkiksi johtamiskysymyksiä, että miten me saadaan ihmiset paremmin käyttämään tätä järjestelmää, tai esimerkiksi sisältöön liittyviä asioita, että onko meidän esimerkiksi huoltosuunnitelmat riittävällä tasolla, että me niitä niin kuin pystyy käyttämään, että onko niiden sisältö sellaista, mitä tarkoituksenmukaisella tasolla. Ei tarvitse välttämättä olla niin kuin joka detsku siellä, mutta että taso on riittävä, ja se varmaan tässä kaikessa tekemisessä onkin se yksi funtsittava asia, että mikä on omalle organisaatiolle riittävä taso tässä toiminnassa. Ja sitten oikeastaan yleensä vaiheessa kolme vielä, kun ollaan saatu tämä toimimaan hyvin ja tehostettua näitä neljä ensimmäistä nuolta, niin sitten mietitään tällaisia niin kuin integraatioasioita, että voiko toimintaa tehostaa ja automatisoida entisestään sillä, että integroidaan tiettyjä tiedonsiirtoja niin, ettei se tarvitse enää manuaalista työtä. Ja tuodaan vaikka esimerkiksi taloushallintajärjestelmästä PTS-toimenpiteiden toteutuneita kustannuksia takaisinpäin, jolloin alkaa historiatietokin kerääntymään tietojärjestelmään sen osalta, että mitä mikäkin toimenpide aidosti maksoi ja mitä me arvioitiin aikana, että se maksaa. Esimerkiksi tällaisia asioita. Mutta tässä niin kuin meidän ajatusta siitä, että miten me näitä ylläpidon digitalisoinnin ja tiedolla johtamisen haasteita lähdetään lähestymään ja miten tuo tietojärjestelmä liittyy siihen. Ja tässä mun osaltani tältä päivää asiat, eli ylipäänsä tuosta ylläpidon prosessien kehittämisestä, mutta myös tuosta tiedolla johtamisesta ja tietojärjestelmistä pähkinänkuoressa asiaa. Ja nyt voisin ottaa, jos siellä on kysymyksiä ilmennyt, niin voisin niihin vastaan. Joo, eli tällä hetkellä kysymyksiä ei ole tullut. Unohdinkin osallistujille mainita tuossa alussa, että mä nostan täältä näitä kysymyksiä. Jos niitä tulee, niin ne kysymykset tulee sitten anonyymeinä, että pystyn niitä sitten täältä nostelemaan ihan ja voin niitä huoletta sinne laittaa. Ja panelistien yhteystiedot on näissä esityksissä mukana ja ne lähetetään osallistujille vielä jälkikäteen, että jos niitä kysymyksiä tulee myöhemmin, niin sitten niitä pääsee esittämään suoraan panelistillekin. Mutta me ollaan kyllä aikataulussa. Kyllä, ja yhteydessä voi toki olla, jos tulee kysymyksiä, niin mielellään vastailen niihin myös. Mutta jos ei tässä vaiheessa kysymyksiä, niin
minä kiitän ja annan sitten puheenvuoroa tuonne Teemu Saloselle, joka tulee kertomaan hieman energia-asioista. Ole hyvä, Teemu. Kiitoksia. Ja tosiaan tervetuloa munkin puolesta tähän webinaariin. Ja ajattelin tässä kertoa sellaista aiheesta, että miten varmistat tämän rakennusten energia- ja ympäristötehokkuuden elinkaaren eri vaiheissa. Ja ensimmäisenä kuka olen, eli tosiaan Teemu Salonen on nimi ja toimin ryhmäpäällikkönä Crown Consulting Oy:ssä ja vastaan meillä näistä rakennushankkeiden energia- ja ympäristökonsultoinneista. Ja tähän alkuun haluan heittää tässä muutaman väittämän ja ensimmäisenä on tällainen, että huono energiatehokkuus ja toimimattomat talotekniset järjestelmät pienentävät yrityksesi kassavirtaa, eli tarkoittaa käytännössä sitä, että jos energia kuluu niin kuin ylimääräistä tai sitä ikään kuin tuhlataan tai sitä käytetään tarpeettomasti sellaisiin asioihin, missä sitä pystyttäisiin oikeasti säästämään, niin se on käytännössä silloin koko ajan siitä kassavirrasta pois. Sitten toisena kohtana konkreettisten toimenpiteiden puute hiilipäästöjen vähentämiseksi vaikuttaa negatiivisesti yrityksesi brändiin. Eli kaikki tähän niin kuin energiansäästöön, hiilineutraalisuuteen, vähäisiin hiilidioksidipäästöihin liittyvät asiat tässä on kovasti pinnalla ja sitä niin kuin yhä useampi niin kuin kiinnittää entistä enemmän tuohon huomiota ja tietysti jos sitten ikään kuin jättäytyy kelkasta, niin jossain vaiheessa varmasti rupeaa näkymään siellä niin kuin oman yrityksen osalta, jos ei niin kuin rupea toimenpiteisiin. Sitten kolmantena kohtana, mitä myöhemmin ryhdyt toimeen, sitä pienemmät ovat tuotot. Eli tässä voi verrata nyt tähän niin kuin osakemarkkinaan tai mihin tahansa sijoittamiseen, tähän korolle ilmiöön. Eli tarkoittaa sitä, että jos nyt ei ruveta investoimaan tekemään niitä säästöjä ja saada sitä kassavirtaa ja niitä tuottoja, niin tietysti koko ajan ollaan vähän sen jäljessä siitä, että jos oltaisiin aloitettu aikaisemmin, eli jos nyt mietit toimenpiteitä ja teet sen nyt vain 5 vuoden päästä, niin jos teet 5 vuoden päästä, niin kaikki se tuotto, mitä se oli sieltä 5 vuoden aikana tuottanut, niin jää ikään kuin saamatta. Ja neljäntenä viimeisenä kohtana, osaoptimoitu toteutus tai teknologiaratkaisu voi pienentää energiatehokkuushankkeiden tuottoja jopa 30-50% ja toisaalta myös kasvattaa sitä investointia 10% todellista tarvetta suuremmaksi. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että on niinku syytä miettiä tarkkaan, että mihin nyt sitten investoidaan ja että se ei ole semmoinen osaoptimoitu ratkaisu, vaan huomioidaan se kokonaisuus tuossa noin sitten. Ja toisaalta vältetään sitä, ettei investoida liikaa, vaan keskittää niihin oikeisiin asioihin. Sitten minulla on seuraavana tässä tämmöinen viitekehys, missä näiden niin kuin energia- ja ympäristöasioiden ympärillä toimitaan silloin, kun kiinteistöstä erityisesti on kyse. Ja siellä on tuolla oikeassa alanurkassa ensimmäisenä toi hanketoiminta, eli se on silloin, kun on uudis- peruskorjaushankkeita, niin on niin kuin niissä syytä huomioida, miten nämä energia-asiat tulevat riittävällä
painolla huomioitua ja niissä on niin kiinnitettävä siihen huomioon. Sitten on energiahankinta on yksi kokonaisuus. Voi olla koko tälle kiinteistöportfoliolle tai tietysti sitten ihan yksittäisen kohteenkin tai rakennuksen osalta. Mutta joka tapauksessa on niin kuin syytä miettiä, että minkä tyyppisiä energiahankintasopimuksia, jos on portfoliosta, niin hankitaanko niihin keskitetysti. Missä määrin halutaan hankkia uusiutuvaa energiaa, esimerkiksi onko siellä joku vaatimus sinne, tai sitten halutaanko jotain tämmöistä alueellista tai kiinteistökohtaista omaa tuotantoa myös tuonne. Sitten käyttäjien huomioiminen on toki tärkeää, koska heillä on sitten kuitenkin jonkinmoinen vaikutus siihen, miten sitä energiaa nyt sitten siellä kuluu, ja heidän niin kuin osallistuminen tähän työhön on oleellista. Sitten on PTS-johtaminen, ja tuolta ehkä erityisesti haluan niin kuin nostaa sen esiin, että näillä niin kuin energiatavoitteiden ja energiatehokkuuden kehittäminen niin kuin ylipäätänsäkin on niin kuin nostettava osaksi tuota PTS-johtamista, kun siellä mietitään toimenpiteitä, mitä kiinteistöihin tulee tehdä, niin energiatehokkuuden kehittäminen on siellä yhtenä keskeisenä osa-alueena sitten. Ja sitten on toki ylläpidon johtaminen, josta Topikin tuossa jo kertoi, mutta et siellä myös näiden niin kuin energiatavoitteiden asettaminen ja seuraaminen on keskeinen osa-alue. Mä kerron näistä hanketoiminnasta ja ylläpidon johtamisesta ja tuosta vähän niin kuin PTS-näkökulmasta tässä vähän tarkemmin vielä seuraavilla kalvoilla. Eli jos aloitetaan tuosta hanketoiminnasta, niin siellähän keskeisenä tavoitteena on niin kuin energia- ja ympäristötehokkaat sekä elinkaaren aikana kustannustehokkaat uudis- ja peruskorjaushankkeet. Eli aina kun rakennetaan joku iso hanke, niin keskeisenä asiana on, että sieltä saadaan energia- ja ympäristötehokkaita rakennuksia ulos niin sanotusti siitä putkesta. No miten se käytännössä sitten tehdään, niin tässä on tämmöinen malli, jota niin kuin on hyvä noudattaa, minkä perusteella aika pitkälle päästään. Eli tässä on jaoteltu tämmöiseen niin kuin portfoliotasoiseen johtamiseen ja sitten hankekohtaiseen johtamiseen. Ja jos aloitetaan tuolta portfoliopuolelta, eli tästä niin kuin tavoitteiden asettamisesta, niin on tietysti keskeistä tosiaan, että näille hankkeille on asetettu jonkinnäköiset tavoitteet. Ne voi olla esimerkiksi nyt sitten, että halutaan, että meidän uudiskohteet on kaikki A-energialuokkaa, tai siellä on joku ympäristösertifiointi, priemi, liidi, RTS, mikä nyt sitten on niin kuin kenellekin tarpeeseen sopiva. Siellä voi olla jotain uusiutuvaa energiaa hyödyntämiseen liittyvää tavoitetta. Voi olla jopa, että halutaan tehdä hiilineutraaleja rakennuksia, siellä voi olla sisäilmaluokkaan. Tässä on esimerkkejä, minkä tyyppisiä, mutta keskeistä on, että tavoitteet on mietitty, mihin niin kuin pyritään. No sitten kun meillä on tavoitteet mietitty, niin on syytä tietysti vähän miettiä sitten, että minkälaisilla ratkaisuilla, miten niihin päästään. Ja siihen tietysti näiden konseptien luominen on niin kuin hyvä työkalu. Ja siinä nyt voidaan esimerkiksi tämmöistä niin kuin energiaoptimointia hyödyntää näiden niin kuin energia- ja hiilidioksidipäästöjen niin kuin osalta, miten sitä saadaan minimoitua. Ympäristösertifiointien osalta voi olla esimerkiksi tavoitetason määrittämistä tai sitten näitä tämmöisiä tyypillisiä ratkaisuja, mitä sitten kaikissa kohteissa halutaan. Mutta joka tapauksessa mietitään valmiita ratkaisukokonaisuuksia siihen, millä nämä tavoitteet voidaan saavuttaa. Sitten kun tämä on hoidettu, niin sitten itse asiassa mennään vasta tähän niin hankekohtaisesti, eli kun on joku uudis- tai peruskorjaushanke, niin sitten mitä tavoitteita ja konsepteja sinne on luotukaan, niin sitten katsotaan hankekohtaisesti ne spesifit ratkaisut, että millä niihin tavoitteisiin nyt sitten päästään ja miten sitä konseptia sitten hyödynnetään. Ja toki on selvää, että aina tulee pientä hankekohtaista räätälöintiä, mutta nämä tavoitteet ja konseptit toki tukee sitä.
Ja sitten sen jälkeen on tietysti se niin kuin rakennushankkeiden ohjaaminen näiden valittujen ratkaisujen perusteella, jotta ne myös tulee sinne niin kuin suunnitelmiin ja toteutukseen sitten. Et hirveän useinhan, kun puhutaan näistä niin kuin rakennushankkeiden ja energia- ja ympäristöratkaisuista, niin se painottuu tähän hankekohtaisten ratkaisujen määrittämiseen ja kaikki nämä kolme muuta osa-aluetta tuppaa vähän unohtumaan. Mutta siirrytään seuraavaan asiakokonaisuuteen, oli tämä ylläpito tässä seuraavana. Ja siellähän on tosiaan tavoitteena nyt niin kuin tästä energia- ja ympäristönäkökulmasta nimenomaan tämän niin kuin olemassa olevan kiinteistökannan johtaminen energiankulutuksen ja päästöjen vähentämiseksi. Ja miten nyt sitten siihen käytännössä päästään, niin sehän tietysti lähtee, niin kuin tässä on nyt puhuttu tästä niin kuin johtamisesta, eli jos täältä aloitetaan käymään näitä läpi, niin siellä on tietysti niin kuin energia- ja ympäristöstrategioiden ylipäätänsä se strategian luominen, minkälaisia tavoitteita siellä on nyt sitten sen niin kuin olemassa olevan kiinteistökannan osalta, joka tyypillisesti niin kuin muodostaa sen niin kuin merkittävän kokonaisuuden, että uudissa peruskorjaushankkeet on niin kuin ainakin vuositasolla katsottuna pienemmissä määrin. Ja sitten kun meillä on nämä tavoitteet, niin sitten tietysti pitäisi olla tiekartat, toimenpideohjelmat, eli millä niihin tavoitteisiin päästään, liittyy ne sitten energian käytön vähentämiseen, hiilineutraalisuuteen, mikä se sitten on kokonaispaketti onkaan. Ja tietysti sitten pitää olla tuossa kohtaa tiedossa se, että mikä se on se niin kuin sen hetkinen päästö tai energian kulutustaso tai ja näin. Ja jotta tietysti sitten tiedetään, missä kulutuksen suhteen ollaan, niin meillä täytyy olla nämä mittarointi, raportointi, kulutusseuranta, järjestelmät kunnossa ja mietittynä, että mitä mitataan ja miten sitä mitataan ja miten ne järjestelmät on sinne rakennettu. Sitten yhtenä kohtana tietysti kuuluu tähän niin kuin tämmöinen pakollisten velvoitteiden täyttäminen. Yksi esimerkki on nyt tuo suurten yritysten energiakatselmus, joka on tässä viitisen vuotta sitten tullut pakolliseksi. Ja sitten on tämä energiamanagerointikohta, johon tietysti liittyy tämä talotekniikan etäseuranta esimerkiksi. Eli pidetään huolta siitä, että rakennukset toimii niin kuin on ajatellutkin, eikä sitä kautta ainakaan synny energiahukkaa. Tämä on se taas tämä PTS esiin, eli sen kytkeminen tietysti keskeiseksi osaksi tätä niin kuin energiatehokkuuden parantamista. Ei mietitä vaan sitä ikään kuin mitä on teknisessä mielessä pakko tehdä, vaan myös mietitään samalla, että miten voidaan sitä energiatehokkuutta sitten lähteä kehittämään. Ja sitten on keskeistä tietysti tämä johdon raportointi, jotta sitten ylempi johto myös tietää, missä näiden niin kuin kiinteistöjen osalta mennään. Ja samaten on nämä energiatehokkuussopimukset, jotka suhteellisen yleisiä on, että niihin erilaiset organisaatiot on tällä hetkellä liittynyt. Ja kaiken tämän niin kuin tavoitteena on tietysti niin kuin ylläpidossa toki se, että ymmärretään, mihin energia kuluu ja osataan sitä johtaa, niin tietysti pitäisi tuottaa sellaisia niin kuin energiatehokkuushankkeita tai projekteja, joilla sitten niin kuin sitä käytönaikaista energian käyttöä pystytään vähentämään. Eli tämähän pitäisi olla se päämäärä, josta nyt sitten näppärästi päästäänkin näihin energiatehokkuushankkeisiin, josta meinasin muutaman sanan vielä kertoa. Eli näissähän on nyt tarkoituksena tuottaa tällaisia kassavirta positiivisia hankkeita energian käytön ja hiilidioksidipäästöjen vähentämiseksi. Ja mitä nämä nyt sitten tyypillisesti on niin kuin tuossa äsken jo vähän tuossa mainitsinkin, niin nämähän on sellaisia hankkeita, jotka tähtää nimenomaan siihen energian säästöön
olemassa olevassa kiinteistökannassa. Ei tarvitse olla kuin semmoinen kymmenisen vuotta vanha toimistorakennus esimerkiksi, niin siellä on helposti tämmöisiä ilmanvaihdon erillispoistoja, jossa puhalletaan koko ajan lämmintä ilmaa katolle, tai siellä on ympärivuotista jäähdytystä tarvitsevia tiloja tai laitteita, joka myös ikään kuin jäähdytetään kaikki energia siitä taivaan tuuliin. Esimerkiksi tämmöisiä energioita talteen ottamalla ja kierrättämällä, niin voidaan saavuttaa ihan merkittäviä niin kuin säästöjä niin kuin uusissakin kohteissa. Ja toki mitä vanhempia, mitä enemmän siellä on sitten niin kuin alkuperäistä tekniikkaa, niin sen isompiahan nuo säästöpotentiaalit sitten on. Ja tässä vähän kuvattuna sitten muutamilla tunnusluvuilla, mitä meillä näissä hankkeissa tyypillisesti on ollut, niin investoinnin takaisinmaksuaikana puhutaan yleensä semmoisen 1-8 vuoden välimaastoon, monesti jopa sitten alle 5 vuoden takaisinmaksuaikoja saadaan näistä energiatehokkuustoimenpiteiden osalta. Sisäiset korkotuotot, ne on pyörii tuolla 15 ja 30 välimaastossa, eli jos miettii, niin aika harva investointi tyypillisesti pystyy tuollaista tuottoa tarjoamaan. Ja tämä nyt, mitä tuossa jo mainitsin, korkoa ilmiöstä esimerkiksi, niin on se, että tietysti tuollaiset tuotot, kun jää saamatta, niin siinä jo ehtii 5 vuoden aikana esimerkiksi aika isot rahasummat helposti pyörää. Sitten päästöjen vähennyksestä, niin jopa 50% on mahdollista saavuttaa noita päästövähennyksiä ihan niin kuin pelkästään sillä energian käytön tehostamisella, ei sillä, että vaihdettaisiin esimerkiksi energiamuotoa tai ruvettaisiin ostamaan uusiutuvaa sähköä tai lämpöä tai jotain muuta, vaan ihan puhtaasti energian käytön tehostuksella niin on tosi isoja päästöjä ja totta kai niin kuin energiansäästöpotentiaaleja noissa. Sitten vielä se, että miten tämmöinen niin kuin energiatehokkuushanke nyt sitten, miten se läpivienti, mistä vaiheista se koostuu. En käy tätä täysin yksityiskohtaisesti, mutta joka tapauksessa ensimmäinen vaihe on tämmöinen hankesuunnitelma, eli kartoitetaan se kohteen energiatehokkuuspotentiaali ja minkälaisia toimenpiteitä siellä mahdollisesti pitäisi tehdä. Jälleen kerran PTS-huomioimisen, eli miten se tuodaan niin kuin osaksi ja miten se huomioidaan myös tässä prosessissa. Ja sitten on tietysti nämä kannattavuuslaskelmat. Katsotaan, minkälaisilla toimenpideillä nyt sitten saadaan siellä niin kuin järkevät kannattavuudet ja mitä kannattaa tehdä. Sen jälkeen on tämä energiatuen hakeminen, eli tämän tyyppisiin hankkeisiin on saatavissa ja hyvinkin sitä tukea riippuu vähän kuuluu siihen energiatehokkuussopimuksen piiriin vai ei, mutta tämä on semmoinen, mikä tulee sitten tehdä ennen sitä investointipäätöksen tekemistä. Sitten kun investointipäätös tehty, niin sitten tietysti voidaan lähteä toteutussuunnitteluun ja tavoitteena tietysti sellaiset suunnitelmat tehdään, että ne energiasäästöt saadaan sieltä kaikki kustannustehokkaasti niin sanotusti hyödynnettyä. Ja sitten on rakennuttaminen, valvonta, johon nyt sitten kuuluu tietysti urakoitsijan kilpailutukset ja niin edespäin, energiatuen maksatushakemukset. Ja sitten on vielä viimeisenä vaiheena tietysti vielä tämä toiminnan varmistus, eli seurataan, että ne säästöt, mitä on siellä laskettu ja luvattu, niin kanssa toteutuu ja toisaalta myös ei tehdä niitä sisäolosuhteiden kustannuksella, vaan varmistetaan, että ne on niin kuin riittävällä tasolla. Ja tässähän on toki niin kuin yksi toteutusmalli, mutta meidän mielestä tavallaan se asiakkaan kannalta läpinäkyviin ja kustannustehokkain tapa toteuttaa tämä, jolloin niin kuin koko ajan tiedetään, missä mennään ja mitä eri asiat sitten tulee maksamaan, eikä makseta kenellekään niin sanotusti ylikatetta tai mitä sen tyyppistä, vaan
läpinäkyvä toimintamalli. Tämä oli meikäläisen viimeinen kalvo. Mielellään, jos on kysymyksiä, niin vastailen niihin parhaani mukaan. Joo, kiitos Teemu. Tällä hetkellä tänne ei ole tullut kysymyksiä. Jos osallistuja haluaa niitä lähettää, niin tosiaan tuosta löytyy Teemun yhteystiedot. Niin saa sitten Teemuun ottaa suoraan yhteyttä, jos tuntuu sille, ettei halua tälle julkisesti niitä kysyä, niin Teemun saa tuolta kiinni. Selvä. Mä kiitän joka tapauksessa ja annan seuraavaksi Jukalle sitten puheenvuoro. Kiitos Teemu. Tosiaan minun aihealueenani tässä webinaarissa oli, että miten varmistat kiinteistöjen teknisen toimivuuden vastaanotossa ja käytön aikana. Ja esittelen tosiaan ensin itseni ja nimi on Jukka Pietikäinen ja Granlund Kuopio on minun osoite ja tosiaan täällä Kuopion kupeessa tälläkin hetkellä istun ja oma vastuualuetta tämmöinen osaamisalue niin on nimenomaan tämä rakennusautomaatiohankkeen ja hankkeiden ja ylläpidon aikana ja siihen liittyvät sitten ylläpidon aikaiset palvelut. Ja tosiaan tätä aihealuetta nyt on tarkoitus lähteä niin kuin lähestymään tämmöisen niin kuin tavoitteiden ja haasteiden ja ratkaisujen kautta. Ja tosiaan tavoitteenahan meillä on, kun kiinteistöä tai rakennusta rakennetaan, että sinne muodostuu hyvät sisäolosuhteet käyttäjille ihan todennetusti ja myöskin energian käytöltään se kiinteistö on hyvin optimoitu ja kaikki talotekniset prosessit toimii kuten on suunniteltu ja ne mahdollistaa hyvät olosuhteet ja tuon järkevän energian käytön tuossa kiinteistössä ja tämähän sitten aina tarkoittaa sitä, että tätä kokonaisuutta kun hallitaan hyvin, niin se tuo tämmöistä kustannustehokkuutta kiinteistön koko elinkaarelle ihan sieltä hankkeen ajalta sinne ylläpidon jaksolle ja sieltä ihan sitten koko elinkaaren ajalle. No mitä haasteita täällä sitten usein on ja tässä nyt käyn ihan tämmöisiä vähän esimerkinomaisesti tätä ketjua läpi eri vaiheissa, mitä haasteita siellä voi olla ja kun lähdetään hanke- ja toteutussuunnittelua tekemään, niin voi olla tilanne, että se suunniteltu kokonaisuus ei olekaan sen kiinteistön portfolion tavoitteiden mukainen ja silloin jo lähtökohtaisesti mennään jo vähän pieleen, mitä ollaan hakemassa lopputuloksen kannalta. No seuraavana vaiheena tietysti suunnittelun jälkeen päästään toteuttamaan tätä hanketta ja no urakan aikanakin on mahdollista, että se suunniteltu kokonaisuus ei toteudukaan ja siitä seuraa sitten myös, että käyttöönoton hetkellä niin tämä käyttöönottoon liittyvät prosessit onkin tehty puutteellisesti ja toteutukset on puutteelliset. Ja tästä seuraa, että siirrytään ylläpidon jaksolle erilaisten
puutelistojen kanssa ja siellä sitten ylläpidon prosessit sitten ei enää pääse, tai ei pääsekään niin hyvin toimimaan, koska siellä on erilaisia epäselvyyksiä vastuurajoissa, mitä kuuluu kenellekin. Siellä on urakoinnin aikaisia asioita ja sitten on ylläpidon aikaisia asioita. Ja tämä ei välttämättä tuo sitten ainakaan hyvää starttia tähän ylläpidon jaksolle. Ja sitten myös takuuaika, joka on merkittävässä roolissa tuolla alkuvaiheen ylläpidon ajalla, niin sitä ei hyödynnetä riittävästi. Eli sinne jää roikkumaan puutteita tai toimimattomuuksia, joita ei kyetä korjaamaan tuona takuuaikana. Miten tämän ketjun sitten tulisi muodostua, jotta näitä epäjatkuvuuskohtia ei tänne niin kuin jäisi, niin kuvaanhan tulisi näyttää kutakuinkin tämän näköiseltä, että kaikki nämä eri toteutusvaiheet olisi tämmöinen tiivis ketju ja tämmöisiä epäjatkuvuuskohtia ei pääse muodostumaan ja niin kun hanke kun on yhtenäinen tuolta alusta loppuun saakka, niin se varmistaa hyvät sisäolosuhteet, energiatehokkuuden ja optimaalisen toiminnan ja tällöin tämä kokonaisuus tuo sitten säästöä niin kuin ihan näissä jokaisessa vaiheessa. No millä tavoin sitten tätä toimivuutta voidaan varmistaa kiinteistön elinkaaren aikana ja tässä alla on tämmöinen aikajana ja yhtenä merkittävänä osana siihen on tuo katkoviiva piirretty, missä tavallaan kuvataan sitä kohteen siirtymistä niin kuin, tai kohteen luovuttamista tilaajalle ylläpidon jaksolle. Ja kun lähdetään suunnittelusta liikkeelle, niin siellä on tosiaan niin kuin portfoliotasolla asetetut tavoitteet kiinteistön niin kuin energian käytölle, olosuhteille ja toiminnalle. Ja sitten urakoinnin aikana valvonta ja käyttöönotto. Ja käyttöönotossa tietysti se sisältää paljon asioita, erilaisia tarkastuksia, toimintakokeita, koekäyttöjä, yhteiskoekäyttöjä. Ja sitten takuuajalla tämmöinen takuuaikainen toimivuuden varmistaminen ja siellä sitten liittyy tietysti voimakkaasti jo mukaan niin kuin näiden puutteiden ja niin kuin takuuajalla korjattavien asioiden toteutuksen varmistus. No, ylläpidon jaksolla siellä saadaan jo sitten muutakin kokonaisuuksia mukaan. Etävalvonta-analytiikka, jota jo tuolla aiemminkin sivuttiin. Ja sitten myöskin, millä voidaan varmistaa kiinteistön toimivuutta tämän etävalvonnan ja analytiikan lisäksi, niin energiamanagerauksella, eli otetaan näistä energiankulutustiedoista tai niiden poikkeamista, niin otetaanko sitten sellaista vastuuta. Ja sitä kautta voidaan sitten tavallaan peilata, miten hyvin tämä toteutettu kiinteistö sitten toimii. Ja tähän voi kuvata sitten eri palveluja, miten nämä eri osa-alueet täältä voidaan niin kuin ottaa huomioon. Tämmöisellä rakennusautomaation niin kuin konsultointipalvelulla voidaan ottaa koppia jo tuolta ihan suunnittelun sieltä hankesuunnittelusta jo lähtien, että otetaan huomioon tämä rakennusautomaatio toteutus siinä. Ja sitten myös toteutussuunnittelussa valvotaan ja laatua niin kuin sitä suunnittelukokonaisuutta, että on kaikki asiat otettu huomioon nimenomaan näiden tavoitteiden pohjalta. Urakoinnin aikana valvonta on merkittävässä roolissa
voidaan valvoa sitä toteutusta. Edelleen nämä tavoitteet huomioiden. Ja sitten tietysti tämä juuri ennen tätä vastaanottoa niin, tai sen läheisyydessä niin nämä käyttöönottoprosessit, niin niiden osalta varmentaminen rakennusautomaation näkökulmasta, että kaikki osaprosessit ja toiminnat toimivat kuten ne on suunniteltu ja sitten myöskin se toteutus vastaa sitä, mitä niin kuin on niin kuin tilaaja niin kuin odottaa sitä kiinteistöltä. No, yleensä taloteknisiä prosesseja ei päästä tällä hankkeen aikana kovinkaan tarkasti tutkimaan ja sitten onkin tämä takuuaika on merkittävässä roolissa, että niitä takuuaikana päästään näkemään sitten eri vuoden aikana sen kiinteistön toimivuutta sen rakennusautomaation näkökulmasta ja tänä aikana tietysti hyvin tarpeellista on mahdolliset puutteet korjata ja myöskin sitten aloittaa se tämä olosuhteiden ja sen toimivuuden optimointi. Energiankäytön optimointi sitten tulee siinä mukana ja tietysti korostuu ehkä niin kuin takuuajan loppupuolella tai sitten tuolla ylläpidon jaksolla. No, toisena palvelukokonaisuutena on digitaaliset kiinteistöpalvelut, missä niin kuin analytiikka hakee tietoa tältä rakennusautomaatiojärjestelmästä ja muodostaa siitä erilaisia suureita, joiden avulla pystytään seuraamaan kiinteistön toimivuutta ja sen lisäksi myös tämä etävalvonta, jolla voidaan sitten myös varmentaa näitä analytiikan tuottamia analyysejä ja käyttää hyväksi tässä niin kuin toimivuuden ja taloteknisten prosessien niin kuin toiminnan tarkastelussa. Ja kiinteistönpidon palveluiden osalta niin energiamanageras tulee siellä myös mukaan ja tosiaan yhtenä kokonaisuutena etävalvonta ja analytiikka energiamanageras niin näillä pystytään varmistamaan sitten tämä koko tai kiinteistön olosuhteet, hyvät sisäolosuhteet, optimoitu energian käyttö ja toimivuus sitten tämän ylläpidon jakson aikana. Ja tässä vielä tiivistetysti tosiaan nämä palveluratkaisut tälle elinkaaren ajalle ja näiden avulla niin meille muodostuu hyvä käsitys kiinteistön toiminnasta ja pystytään varmistamaan olosuhteet ja energian käyttö. No, tiivistelmä vielä tästä ketjusta, niin muutama nosto, mitkä itse näen niin tärkeinä ja merkittävinä asioina tämän kokonaisuuden hallinnan kannalta, niin tämä rakennusautomaatiojärjestelmän toteutus on hyvin merkittävässä roolissa tämän kiinteistön toimivuudessa ja käytännössä kaikki ratkaisut ja niiden, jos mietitään vaikka muita taloteknisiä ratkaisuja, niin hyvinkin energiatehokkaat ja toiminnaltaan hyvät ratkaisut voidaan onnistua pilaamaan, että meillä niin kuin rakennusautomaatiojärjestelmä ei toimikaan, kuten nämä laitteistot vaatii. Ja tässä on tärkeää, että tämmöinen jatkuvuuden varmistaminen on sieltä hankesuunnittelusta, eli tämä rakennusautomaation näkökulma kulkee siinä mukana ja sitä kautta tuo niin kuin semmoisen parhaan toteutuksen niin kuin koko kiinteistön kannalta. No, tavoitteena on se tämmöinen kustannustehokkuus koko elinkaaren ajalle. Eli meille ei muodostu erilaisia kuluja niin kuin hankkeen ajalle erilaisista lisätyöasioista, joita huomataan. Toki näiltä ei aina voida välttyä, mutta pyritään siihen, että meillä niin kuin jo suunnittelun kautta on hyvin pitkästi se toteutus sellainen, joka niin kuin urakan aikana tähtää siihen tavoitteiden mukaiseen ylläpidon jaksoon. Ja sitten valvonta
jotta se urakka toteutuu, kuten on suunniteltu. Ja myöskin sitten ylläpidon jaksolla niin meillä ei muodostu erilaisia niin kuin yllättäviä kuluja niin kuin olosuhteiden korjaamiseksi tai niin kuin väärän energian käytön osalta tai jonkun muun toiminnallisen häiriön takia. Tärkeää on yhteistyö hankkeen tai oikeastaan sitä hankkeesta ylläpitoon eri toimijoiden kanssa. Se varmistaa sen, että meille ei muodostu semmoisia rajapintoja, jotka sitä tavoitetta tai estää sen tavoitteen saavuttamisen. Ja viimeisenä osana vielä niin hyödynnetään se kiinteistöstä saatava dataa. Eli kuten jo tuolla aiemmin tuota ohjelmisto-osiossa Topi puhuukin, niin pyritään käyttämään tätä tietoa hyväksi ja johdetaan sillä tiedolla, mitä siltä kiinteistöstä saadaan. Silloin meille muodostuu semmoinen käsitys ehkä isommastakin kiinteistösalkusta, että mikä meidän status on niin kuin kiinteistön toimivuuden ja olosuhteiden ja energian käytön osalta. Tässä minun esitys koskien tätä aihetta ja tosiaan nyt voi kysymyksiä esittää, tai on voinut jo aiemminkin esittää, mutta vastailen, mikäli kysymyksiä on tullut. Joo, kiitoksia Jukka. Täällä ei ole tullut tähän yleiseen palkkiin, ei ole laitettu kysymyksiä. Mutta onneksi sulla on nuo tiedot tuossa, niin siellä pystyy laittamaan sitten sähköpostitse sulle tulemaan niitä sitten. Hyvä. Kiitoksia kuulijoille ja minä siirrän Elli-Maria sinulle tämän. Kyllä. Noin. Tässä oli tämänkertainen webinaarimme. Kiitämme kaikkia osallistujia ja panelisteja. Webinaarin tallenne tosiaan menee YouTube-kanavallemme. Ja jos kysymyksiä ilmenee, niin niitä voi lähettää tosiaan mailitse tai voi soittaa panelisteille. Osallistuneiden kesken oli puhetta, että suoritetaan lounas- ja ravintolalahjakorttiarvonta ja voittajiin ollaan sitten yhteydessä henkilökohtaisesti. Ja lisää Granlundin tapahtumia löydät Granlundin nettisivuiltamme ja tervetuloa mukaan myös jatkossa ja oikein hyvää viikon jatkoa kaikille. Webinaari päättyy.